Moi! Mä ajattelin tehdä tämän kysymyspostauksen vastauspostauksen videolla. Koska mä en oo videota pitkään aikaan tehnyt, niin tulee sitten vähän niinku kaksi kärpästä yhdellä iskulla. Elikkä suurin unelmasi tällä hetkellä varmaan päästä käymään Australiassa. Haaveammattisi nyt ja 10 vuotta sitten mun haaveammatti taisi olla joku näyttelijä varmaan. Tällä hetkellä radiojuontaja olisi ehkä semmonen, mikä voisi olla kiva. Mikä on parasta koulussa nyt? Köksä ja kaverit. Lempikirja. Mä en hirveästi kirjoja lue, mutta varmaan Nälkäpeli ja lempielokuva Slummien miljonääri. Kuinka tärkeä blokkaaminen on sulle asteikolla 4-10? Olis kai 6-7. Heikkoutesi ja vahvuutesi koulussa. Heikkouksia ainakin matikka, koska mä en osaa oikeasti yhtään matikkaa. Ja ruotsi on kans heikkous. Ja sitten vahvuuksia on enkkuja. Ja ainakin kuvis ja tämmöset. Uskot Jumalaan? Mä en oikein tiedä. Mä uskon enemmänkin niinku kohtaloon tai siihen, että niinku asiat on tarkoitettu menemään niin kuin ne menee. 3 hyvää ja huonoa puolta itsesi. Huonot puolet on varmaan se, että mä oon tosi kärsimätön. Mä inhoan odottamista ja mä hermostun, jos mun pitää odottaa kauan. Ja mä oon laiska. Mä en jaksa ikinä siivota ennen kuin kaikkialla on tyyli jotain pölyvuoria. Ja mä oon tosi huono heräämään aamuisin, varsinkin kouluun ja minne ikinä sitten onkaan menoa. Ja hyviä puolia. No, mä oon suht sosiaalinen. Mä tuun kaikkien ihmisten kanssa toimeen. Mua voi luottaa. Mä en kerro salaisuuksia eteenpäin. Ja mikä se 3. olisi? No, mä jäädyn. Varmaan mä oon hyvä kuuntele. Ja oletko ikinä maistanut tupakkaa? Olen, mutta en polta. Lempivuoden aikaisin ehdottomasti kesä. Kesä on niin kiva. Miksi aloit blogaamisen ja kuinka kauan olet blogannut? Mä aloitin, 2013 aloitin, en muista enää miksi, varmaan se tuntui kiinnostavalta ajatukselta, en tiedä. Ja olen siitä vuodesta 2013 asti blogannut. Jos saisit nyt lähteä mihin tahansa, niin minne menisit ja kenen kanssa? Lähtisin Australiaan varmaan äidin kanssa. Kerro itsestäsi 3 positiivista adjektiivia. No on varmaan tuo, mitä tässä tuli, niin sosiaalinen, luotettava, hauska, en tiedä, jos joku tykkää mun huumorista. Ja mitä piirteitä arvostat muissa ihmisissä? No mä arvostan luotettavuutta ja ystävällisyyttä ja rehellisyyttä. Lempipaikka. En tiedä, oma huone. Tärkein esine kautta tavara. Kännykkä. Paras muisto. Näitä on paljon, mutta ainakin yksi oli, kun me oltiin kaveritten kanssa Tampereella. Kierreltiin vaan siellä ja oli lämmin ja oli kiva. Mikä olisi sellainen syy, joka saisi sinut lopettamaan blogaamisen? En mä tiedä, varmaan jos kommenttiboksi täyttyisi jostain vihaa kommenteista, niin sitten ehkä varmaan lopettaisin, tai en tiedä. Mistä pidät blokkaamisessa eniten? No,
Varmaan siitä, että voi vaan niinku purkaa ajatukset jonnekin ja jakaa kuvia ja silleen. En mä tiedä, se on vaan kiva. Mistä löydät inspiraatiota tyyliisi? Varmaan kaikista netissä olevista kuvista ja katumuodista kanssa. Luotto asuu kokonaisuus. No ainakin mulla on niinku semmoista revityt farkut, mitkä mä aina niinku voin laittaa. Ja sitten varmaan joku huppari tai tämmönen kolitsipaita. Lempikouluaine ala-asteella. Se oli varmaan kuvis. Vinkkejä vasta aloittaneelle blokkaajalle. No, ole oma itsesi. Älä välitä ilkeistä kommenteista ja kirjoita silloin, kun susta tuntuu hyvältä kirjoittaa. Mitä kulkee laukuksesi aina mukana? No varmaan lompakko ainakin. Idolisi, eli haloo. 3 asiaa, joita teet päivittäin. Nukun, mä syön. Käyn ulkona. Missä näet itsesi 5 vuoden kuluttua? No varmaan mä olisin toivottavasti töissä media-assistenttina ja jossain, missä liian ehkä radiojuontaja olisi kiva tai joku semmonen. Ja mulla olisi mies, ehkä lapsi, en tiedä. Kauanko olet skeitannut ja missä on Oulun parhaat skeittipaikat? No mä oon skeitannut 13-vuotiaasta asti. Ja Oulun parhaat skeittipaikat, jos tykkää vaan rullailla, niin ehdottomasti tuo Väärtön ranta, siinä on tosi hyvä asfalttia. Ja sitten jos haluaa temppuille, niin Hovisu on se skeittiparkki. Mikä asia? Jokaisen ihmisen pitäisi elämänsä aikana ainakin Mikä asia jokaisen ihmisen pitäisi elämänsä aikana ainakin kokea sinun mielestäsi? Olipa vaikea lause. Varmaan matkustelu, koska se avartaa. Lempparin musiikin tekijät Halo Helsinki on se ykkönen. Tykkäätkö matkustaa? Tykkään todella paljon. Kissat vai koirat? Koirat, koska mä oon vähän allerginen kissoille. Mitä seuraat televisiosta? Salkkareita. En oikeastaan muuta. Ehkä Possea silloin, kun se tuli. Kaunein kautta kauneimpia asioita, mitä sinä on sanottu. No varmaan tää perusrakastan sinua. Ja sitä jotain kivoja kohteliaisuuksia. Mikä sinusta lasketaan kaveruudeksi ja mikä ystävyydeksi? No kaveruutta on mun mielestä semmoinen, että nähdään vaan jossain koulussa tai silleen ja jutellaan silloin tällä, mutta sitten ystävyys on silleen, että niinku nähdään koulujen ulkopuolella ja kerrotaan semmoisia niinku henkilökohtaisempiakin asioita toiselle ja silleen se on semmoista syvempää. Onko sinulla mottoa? Ei. Jos tehtäväsi olisi hypätä benchi-hyppy, hyppäisitkö sen yhdessä jonkun kanssa vai yksin? Ehkä yksin. Lempivaatekauppasi, varmaan kinotrikot. Ootko kauan skeitannut ja kauan kun sen opettanut? Meni tosiaan 13-vuotiaasta lähtien skeitan ja olen nyt 19. Ja opettelun meni ehkä semmonen yksi kesä, silloin kun mä aloitin, mutta sen oppii kyllä aika helposti, varsinkin jos ei mitään temppuja tee, niin sen perusrullaamisen oppii kyllä mun mielestä ainakin tosi helposti. Viihdytkö Oulussa? Kyllä mä viihdyn, mutta kyllä mä haluaisin ehkä sitten tulevaisuudessa olla, jos asuin jossain toisessakin kaupungissa. Mutta tässä oli nämä kysymyspostauksen vastaukset. Ja nähdään!